Tää on kaikille niille, joilla ei oo palloemotee ja joutuu finaaliin sellaista vastaan, jolla se on. Hei, tekin ootte täällä. No kävipä sopivasti, mulla on tässä ihan hetki aikaa. Niin me voitais katsoa vähän oikoreittejä tuolla uudella spessuemotella. Eli joo, puhun siitä pallosta. Se on avannut niin paljon lukuisia niinku oikoreittejä, ettei kukaan voi pysyä oikees kärryillä. Mutta aina voi yrittää. Joten tällä videolla me tsekataan nyt muutamat mapit, etitään sieltä uudet oikoreitit pallon kanssa. Jätä hei like tälle videolle, jos sä haluut jatkoa tälle. Näitä nimittäin riittää, me ei kerrota käymään tänään kuin ehkä 5 mappia läpi. Mutta ai että tästä mä oon innoissani, niin käydään ottaa se itseasiassa käyttöön, se ei oo mulla just nyt täällä edes päällä. Tosta noin ton Tauntin tilalle, siinä on palloemote. Ja on meinaan pikkusen OP-laite, ai et usko. No mennään kattoo vaikka, no junglerolli. Voidaan aloittaa vaikka junglerollista, niin mä näytän teille. Ja muuten hei, hyvää heinäkuun viimeistä päivää, jos katot tätä heinäkuun viimeisenä päivänä. Muuten ei hyvää heinäkuun viimeistä päivää, okei, mutta nyt alkaa junglerolli. Ja mä itse asiassa haluun heti testata, me testaillaan vaan tällä videolla. Mä en osaa sanoa suoraan näitä oikoreittejä. Yksi voisi olla, kun tää on käytössä, niin sä pääset suoraan tohon, sit sä pystyt varmaan suoraan hyppään tällekin tasolle, mut yksi niinku kovin juttu, mistä mä oon eniten innoissani, tämän mä vedän varmaan jatkossakin tolla oikoreitillä, mutta täällä, just tää spotti, kiiruhdetaan nyt äkkiä, ei ihan keretty, mutta tästä näin, odotetaan, että se kohta tulee uudestaan tosta. Noniin botit, mitä te siihen jäitte päivystämään? No ensinnäkin tän pystyy ylittämään tosta, ei tarvi jäädä siihen tuleen makamaan. Tai mä haluan näyttää vielä toisenkin kohdan, elikkä tästä näin, jos tää tulee, niin sä voit mennä tostakin pallolla ylitte. Toisin kuin sit kato, muuten sun pitäisi kiertää toi punainen aita tosta. Mites muuten, pystytkö sä suoraan hyppään tohon keskimmäiselle jutulle? Et pysty. Joo, täällä junglerollis ei varmaan muuten oo mitään muuta, paitsi että pääset nopeasti meneen täällä. Se nyt on aina itsestäänselvyys ja sitä mä en näytä suoria, joita pääsee nopeasti tällä videolla. Jokainen suora mennään samalla lailla. Mut siinä oli varmaan junglerollin noin mielenkiintoisimmat kohdat. Katsotaan, täältä tulee randomilla joku mappi. Mikä täällä olis? Over under? No mä voidaan katsoa tää. Ja mä oon tätä kerran testannutkin. Silloin mä tykitin ihan vaan siis suoran pätkän, eli pääsin nopeasti tänne. Tää sun on pelattava kyllä ihan normaalisti, ellet sä pysty tähän mennä. Ja okei, toi on ihan hyvä, toi on ihan hyvä. Ja toinen on, että sä voit tykittää tän nopsaa, hypätä ton välin aika turvallisesti. Ja siihen noin loppuukin. Sit se on kyllä tossa vaiheessa jo ladannut. Hei botti, et mene, botti seis. Botti, hei kattokaa, nyt me mennäänkin ton ohitte. Ja noin. Tossa nyt oli hyvä esimerkki, miten tota voi käyttää tossa suoralla. Pääsit aika kaukaa tyypin ohitte ja voitit sitten. Okei, mut siinä katsottiin jo hei junglerolli ja overunderi. Me voitais mennä kattoon tässä kohin space race, koska mä vähän sain siitä maistiaista, että mitä se voisi olla. Ei toi, vaan space race. Ja siellä on, mä en edes tiedä kuinka paljon täällä space raceissa näitä oikoreittejä on ihan loputtomiin. Mut katsotaan ainakin muutama semmonen aika hyvä kohta, jossa sä voit käyttää tota. Joka ikistä reittiä mä en varmastikaan löydä tällä videolla. Tää on tämmönen pintaraapasu näihin moneen mappiin. Mutta täällä on pari juttua, jossa mä oon tätä jo käyttänyt. Tähän alkuun mä en oo tätä käyttänyt ikinä. Mutta, no en mä tiedä, tähän on ihan turha mennä pallonkaa, mutta mun on ihan pakko kokeilla läpällä. Pystyit oikeesti tohon, tuolta tasolta suoraan tähän. Okei, sit seuraava aika mielenkiintoinen oli, meinaan kuitenkin siis tätä, kun noi on vaan oikeis kohissa tuolla, niin sä pystyt tekemään skipin suoraan tänne, tohon, sitten toi on latautunut, sä voit mennä tästä suoraan tälle tasolle. Ihan niinku järisyttävän uskomatonta. Ja mulla oli sit mielessä, mennään tähän keskelle, vaikkei se tässä ookaan. Jos nyt laittaa tän ilmassa. Okei. Eiks nopeuttanut aika hullun paljon? Mentiin kyllä space race nyt äärettömän nopeesti.
Siinä oli ihan älyttömiä oikoreittejä. Mä tiesin, että niitä riittää tässä. Siis tällä videolla vaan korostuu toi pallon ylivoimaisuus. Kelaa nyt, jos äsken mä en olisi jäänyt pysähtelemään, olisin painannut sen täysiin maaliin, olisi ollut finaali. Vastaus on joku, jolla ei ole palloemotea, niin eihän se olisi vaan niinku nostanut kädet pystyyn heti. Laittanut hanskat tiskiin, narikkaan, ripustanut ne, pyörinyt jalat taskussa kotio, suihkuun nukkuu. Tää on kyllä äärimmäisen helppoa. Menee vaan johonkin mappiin kokeileen kaikki. Okei, stumble kove. Mulla ei ole tästä mitään haisua. En oo paljon tätä pelannut. Mutta siis katsotaan. No ainakin heti tässä alussa voisi tätä käyttää aika tehokkaasti. No enpäs tiiä. Mitäs muuta? Täällä on ainakin pitkää suoraa, jossa tällä voi mennä. Esim. Nyt heti kun menee pallomodeen, niin tosta voi lähteä kiitään tolleen, mutta mä en hirveästi halua näyttää noita pitkiä suoria, ne nyt ei ole niin jännittäviä, mutta tässä voi olla itse asiassa aika hyvä. Sä pääset aika pitkälle tolla kovaa, no mutta sekin oli pitkä suora, en mä tiedä, ei täällä oikein pallolle mitään sen kummempaa, paitsi ei, jos tosta olisi päässyt suoraan tälle trampalle, niin se olisi ollut kova. Nyt sä voit tietenkin mennä trampalle, tai siis palloksi tosta trampalta, ja skipata ton osion, mutta sen pystyy skippaamaan myös ihan syöksymällä, jos mä muistan oikein. No tuleehan näitä mappeja nyt tässä väkisin vähän enemmän. Mikä ton nimi oli? Stumble Cove. Okei, me voitais mennä kattoon Lava Rush, koska mä pelasin sitä kerran vahingossa ja mä vaan huomasin sen potentiaalin siinä, joten käydäänpä kattoon nyt, skippaillaan täältä näitä muita ja mennään... Oi, Tilefall! Mennään Tilefall kattoon tän jälkeen. Nyt Lava Rushiin. Mihkä se nyt meni? Mä hukkasin sen. Lava Rush, se tuli. Tää on kaikille niille, joilla ei oo palloemotee ja joutuu finaaliin sellaista vastaan, jolla se on. Okei, nyt me mennään palloemotella. Mä huomasin ihan, meillä on varmaan tässä jonkun verran aikaa, niin palloemotella voi tykittää esim. Tähän näin aika rauhallisin mielin. Tohon pystyy siis ihan muutenkin meneen. Ja sit sillä voi pompauttaa myös itteensä suoraan tänne näin. Mutta et sä nyt voi koko ajan vaan pysähtyä ja jäädä odottelemaan. Itse asiassa, katoppas tää sinä katsoja siellä. Hyvä, myös pamanat niin tähän. Mä pystyn mielestäni meneen suoraan pallolla tästä tonne noin. Joo, no miten me tonne väliin onnistuttiin menee? Tätä mä käytin itse asiassa vahingossa. Ja sitten sä voit mennä pallolla myös kovempaa tässä. Pompata tonne. Sitten sä voit tietenkin skipata tän koko osion pallolla, jos just silloin on laavaa. Mitäs muuta täällä voisi olla jotain jännittävää? Voiko olla, että tää on nyt ihan lasten... Come on, hei! Sä pääset nyt ihan liian helposti kyllä tännekin. Tästä voi jatkaa matkaa. Oi, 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 nyt mentiin ihan laavaan asti. Katsotaas tää. Pystyykö mä meneen tästä tohon ja tosta tonne? Pystyn. Mitä nyt ihmettä oikeesti? Siis sä pystyt vaan skippaa kaiken tällä. Jos te haluatte lähteä reenaan tätä, kattokaa vaan joku mappi ja ootte sillä, että voiskohan tonkohan skippaa? Esim. Tää, missä Lionel Pessi just menee. Älkää nyt, mä en löydä sitä kohtaa, täällä on liikaa jengiä. Tän kohan esim. Tässä. Sä voit suoraan hypätä tolle tasolle. Mitäs me sit haluttais kokeilla? No okei, me voidaan katsoa superslaidi. Tässä nyt on aika lailla vaan yksi juttu, joka mulle tulee ekana mieleen. Ja se on oikeastaan heti tää alku. Mutta mä nyt en oo varma, että onko sun vörtti odottaa, että tää tulee käyntiin tosta. Katsotaan, noi on tuolla. Kyllä mä uskon, että se on järkevä vaan venaa tossa ja odottaa, että saat pallon käyttöön ja skipata toi koko juttu. Sitten periaatteessa sun ei tarvi tässä mennä tohon ihan reunalle, kun sä hyvissä ajoin vaan menet tähän pallon, en mä tiiä. Taisin puhua kyllä humpuukia nyt tossa kohdassa. No okei, sä voit hypätä tänne, mennä palloon. Niin siinä ei ainakaan pitäisi olla mitään ongelmaa sit päästä tota. Muuten en oo kyllä ihan varma, mitenkä täällä tää pallo olisi järkevintä käyttää, koska sä pääset nää kyllä niinku tosi hyvin ihan tälleen ilman pallomodeekin. Katotaanpas, en osaa sanoa oikeastaan mitään muuta kuin ton ihan alun tosta. Tai no kyllä niinku mun mielestä täällä tän lopun pääsee vähän kovempaa, vähän korkeimmilla hypyillä tykittään. No nyt tää kyllä hidastui toi koko vauhti. Joo, no, en tiedä. Pallomode on ainakin... Okei, älä mene tuohon trampoliiniin sillä pallolla. Siinä alussa hyvä. Ihan ylivoimainen siinä alussa, mutta ei muuten tossa mapissa kyllä mikään kauhean OP. Et hyvin voit voittaa vielä, vaikka ei olisi palloemotee tossa. Abduction Avenue. Täällä nyt ei varmaan ole mitään muuta kuin tää, mikä mulla oli mielessäkin. Elikkä tästä näin pallomodeen ja voisit tykittää itsensä
tosi tosi pitkälle suoraan ja hyvällä jackällä tai huonolla jackällä, noin, pääset kyllä jatkoon sitten. Mutta siis tää on semmonen, jossa itse on pyörinyt ja kieppunut aika paljon joskus, on ollut ongelmia, välillä nää jutut heittää, mutta taivaan tuuli ja sit mä oon näitten alla ihan kaksinkerroin ja näin mä noinkin voi heittää sut ja sit tulee just tolle ja sit sä tiput alas, niin nyt sä voit tällä pallolla tähän tai yliin vaan poink, poink ja skippaat, pääset ihan tänne viimeiselle tasolle ja noin. Hei, Paint Splash tuli kun tilauksesta, nimittäin täällä varsinkin toi loppuosio on todella todella jees vetää pallolla läpitte. Muutenkin vaan pallona pompit täällä heti kun mahdollista, se jeesaa todella todella paljon, mutta sit tuo lopussa. Heijaa hellan lettas, kyllä niinku alkaa actionia tapahtuu ja hulluja juttuja luvassa. Kai sä tästäkin voit mennä kun oikoreiteillä tonne noin ja, mut kattokaa tää. Sun ei tarvi paljon varmaan välittää noista keltaisista jutuista. Onko liian iso hyppy? Voisko olla? Musta tuntuu, että on. Ootetaan, että tosta lähtee pois noi kaikki. Ja tosta on liian iso hyppy. No sulle riittää, kun sä menet tähän ensimmäiseen. Siitä voi jo sit hypätä tonne ainakin ihan rauhassa. Tai sitten sä voit mennä tähän päälle. En tiiä, toimiikohan toi. Nyt toi botti menee lopettaan tän pelin. Voi ei, no mennään kattoo vielä tää kohta uusiksi. Okei, kokeillaan vielä vähän temppuilla. Saaksä tästä tarpeeksi sitten jo ilmaa, että sä voit hypätä tän koko jutun yli? Ei millään. No mitäs ihmettä? Eikö tosiaan? Kai se on otettava nyt ällä tästä. Sun on pakko mennä ainakin yhden tason ylitte, tasoa pitkin. Ei botti, et nyt mene. Oi, kai me pompattiin tosta keltaisesta jutusta. Jotenkin näytti siltä, että ei pompattu, mut kyllä niin kävi. Nyt kuka pelkää pranua, et tule sieltä. Ei, stop. Tiettäkö, en mä malta lopettaa tätä, tää on niin hauska tutkia. Tilefallista tuli mieleen, että kuinka kaukaa sä pystyt hypätä tolle viimeiselle tasolle, joten noni, sit mennään botit. Oo, mä voin muutenkin lähteä täällä kattelee johonkin tonne noin. Totta muuten, sä voit mennä tähän tasolle ja löytää täältä jo just tolleen ton toisiksi viimeisen tason. Ja voi himputti, vieköön botit, nyt ette mene. Ei, seis! Tai no se on ihan ei oi voi ei, mä tipuin alas. No kyllä mä silti pääsen jatkoon. Päästään testaan tää. Katsotaan, ainakin tän pitäs riittää, koska toi nyt riittää muutenkin. Mitä mä nyt ajattelen? No mites tää? Wow! Okei, eli siinä saa olla kaksi tommosta palikkaa vielä löytämättä, niin sä voit hypätä jo sitten tonne maaliin asti. Toi on tosi hyvä tietää, eli tosta tilanteesta pääsee jo ihan iisisti maaliin. Todella todella hyvä niksi, jolla voittaa jo jonkun verran skapoja varmasti. Et tule tänne, mene alas takaisin. Ei kai sitä voi neljän blokin päästä sentään, ei. Rush Hourissa on yksi hyvä tyyli, missä sä voit käyttää tätä palloa, mutta katsotaan tuleeko niitä yhtään nyt näiden bottien kanssa niitä tilanteita. Mutta siis välillä täällä on semmosia tilanteita, että sä et yksinkertaisesti voi hypätä suoraan tuolle toiselle tasolle, niin silloin tällä voi tehdä semmosen kunnon syöksyhypyn ja selviytyä. Nyt mennään ihan perushypyillä täällä näin. Nääkin on aika hankalia välejä, mitä mennään. Tässä on nyt sit hyppy, jota sä et selviäis kyllä muuten, niin sä voit tuolla pallolla syöksy. Okei, okay. No hei, virheitä sattuu välillä mullekin, mutta tajusitte idea. Noni joo, botti voitti pranun, ootko nauranut jo tarpeeksi? Hyvä. Seuraava. Olkoon tää itseasiassa viimeinen mappi. Musta tuntuu, että ehkä riittää vielä toiseen videoon tuo. Mä vähän innostuin kyllä pelaan näitä. Pelikin alkaa olemaan vähän rikki, tää ei oikein jaksa noita partyja enää tehdä. Mulla olisi vielä yksi mappi, please peli. Siellä olisi Templerun vai mikä tämän nimi olikaan. Anna mulle yksi matsi oikoreitti videoon. Anna yksi matsi, kastele mun kasvi. Se ei voi nimittäin kauhean hyvin. Noni, Templerun ja palloemote. Ja mulla oli mielessä, kun kattelin vähän, jos sä ottaisitkin tällä tän reitin tästä näin. Ei ehkä kannata käyttää palloa just tossa, koska sä haluut hypätä ton välin kokonaan. Eli sä skippaisit noi kaikki piikit, kokeillaan vetää tää vielä smoothimmin. Wow, sä onnistut siinä. Kokeillaan kohta joo tehdä toi smoothimmin, koska tosta ei ollut nyt hirveästi hyötyä. Oo, mä en voi välttyä kiusaukselta, vaikka ei tässä varmaan mitään hyötyä. Mennä tänne näin ja tosta skipata tonkohan kokonaan. Wow, toi oli aika hauska. Eikö tonne tosiaankaan pääse? Ei millään. Nyt leikitään, että peli alkaa. Meidän pitäisi nyt voittaa tää.
kuinka me se tehtäis? No, hommahan lähtee käyntiin ihan perus tämmöisellä syöksymisellä, väistelyllä. Ja katsotaanpa sitten, mitenkä nämä piikit toimii. Mä en oo hirveästi tätä pitkin mennyt ikinä. Me mennään noin, sit voi mennä palloks tuolta noin tosta. Ja siinä se oikeastaan olikin se temppuosuus tästä. Ei mitään sen ihmeellisempää. No okei, unohdetaan se smoothie-osuus. Mä aloin miettinyt, että jos mä hyppäisin tän päälle ja lähtisin tällä kiskoon tonne. Kyllähän siinä varmasti jotain säästi aikaa, edes yhden millisekunnin. Okei, joo. Ei oo Templerunissa kyllä mitään sen ihmeellisempää. Pääseeks tonne? Mitä? Enpä tiennyt, että tänne voi mennä. No eipä täällä ihan hirveesti mitään voi tehdä. Heitetään banaani tänne näin. Joku voi käydä syömässä sen. No nyt se lensi toho. No siinä tuli katsottua nyt varmaan 10 mappia kikkailuuton pallon kanssa. Näitä varmasti riittää, vielä löytyy enemmänkin noistakin mapeista, mitä mä katoin. Ei varmaan ihan hirveesti, mutta ehkä Space Races tyyliin voisi löytyä. Jos tykkäsit tästä, niin muista tällä like ja tilaa kanavakin. Mä uskon, että sieltä löytyy vielä muutama mappi ainakin. Sen verran voi tehdä seuraavankin videon tästä aiheesta. Jos te haluatte, niin tehdään ehdottomasti tsemppiä vaan palloiluun tuo pelissä. Ja äärimmäisen paljon tsemppiä niille, joilla ei palloa oo. Mä oon edelleenkin sitä mieltä, että pallo hei, sun täytyy muuttuu. Ilmaispelaa. Ajilta mahkut puuttuu. Okei, me nähdään ensi kerralla elokuun puolella. Se on moi moi!